Onpa joo. 11 pykälää on 0-yläpuolella noita selsiuksia, joo. Ja kuten näkyy, niin valitettavasti aurinko paistaa. Joo. Nyt toiseen osioon laitetaan sitten joku musiikki. Sopiiko näin? Sopi, kyllä. Pannaan poikki. Labrakokeetkin on tullut jo. Nyt pannaan poikki tämä. No niin, siitä. Joo. Sitten kantamuskuoron esittämänä Summersongia. Joo, musiikkia. Ja sitten vähän syömistä. Nyt minä rupean dietille, joo. Ruispalojen päälle silliä ja piimeä ja yksi mandariini. Joo. Ja sitten
vähän pötkölleen ja sitten taas muita hommia. Joo, kyllä. Ja nuo labrakokeet, niin nehän oli täysin peestä. Ei hyvänen aika, noilla tuloksilla niin ei ukko kävele enää pitkästi. Joo, kyllä. Minähän olen aina sanonut, että tämä on viimeinen kevät. Joo, nokkakin rupesi puhisemaan heti niin kuin käskystä Jumalalta, että monta viikkoa, että ei ole yhtään ollut ongelmia nokan kanssa, mutta ei se mitään. Matka jatkuu, pistetään tämä poikki. Saadaan tulee tuo musiikkiraita sitten sopivan mittaiseksi. No niin, hyvää päivänjatkoa.